No niin, moikka kaikki ja tervetuloa nyt sit mun Tube-kanavalle. Mäkin oon päättänyt tubettaa. Mä oon just täällä Hartsan kanssa lenkillä ja mä ajattelin, että ensimmäisessä videossa mä haluaisin kertoa teille, että kuka mä oon. Mä oon siis Joel Harkimo, mä oon 29-vuotias. Ja mä haluaisin oikeastaan lähteä tekemään Tube-kanavaa siksi, että mä haluaisin kertoa teille asioita mun elämästä ja varsinkin nyt on eduskuntavaalit kohta tulossa ja niitten myötä mä haluaisin kanavan, missä mä voin kertoa teille politiikasta ja tärkeistä aiheista. Se on kai siksi, miksi Tube-kanavaa ylipäätänsä koskaan tehdään. Mä oon siis 29-vuotias. Perheeseen kuuluu Janni, mun tyttöystävä. Harri, kato. Joo. Ja sitten mulla on 2 veljeä. Leo ja Danne. Leo on 18 ja Danne täyttää 15 ja sitten äiti ja isä. Ja mun harrastuksia on, mä oon aina tykännyt purjehtimisesta ihan sikana. Se on mulle ollut niinku tosi tärkeä harrastus. Ja sit mä tykkään ajaa prätkää ja liikkua, harrastaa mailapelejä. Mä oon harrastanut jääkiekkoa ja fudista ja kaikkea semmoista. Sit mä ite toki seuraan paljon niin ja mä ite siis tykkään tosi paljon urheilusta. Mikä vittu tässä nyt tuli? Pahoittelemme, että meillä on ongelmia, mutta vika korjataan tuota pikaa. Nythän mä oon ehdolla eduskuntavaaleissa ja haluan politiikkaan mukaan, koska mä uskon, että me tarvitaan niinku vaikuttamista, uudenlaista vaikuttamista suomalaiseen politiikkaan. Nyt se on semmoista, että äänestetään joka 4 vuosi ja sit poliitikot tekee mitä ne huvittaa sen 4 vuotta. Ja nyt mä oon liittynyt Liike Nyttiin, koska mä uskon siihen asiaan ja mä haluun, että politiikka olisi avoimempaa ja että se olisi niinku helpompaa ja nuorille, teille ymmärrettävämpää. Ja sitä mä toivon, että mä pystyisin niinku innostaa teitä mukaan politiikkaan. Se on aika vaikea aihe, mutta siksi se koskee kaikkia. Ja siksi mä uskon, että kyllä kaikki, kun se sisältö olisi semmoista, että ihmiset jaksais kuunnella sitä ja ymmärtäisi siitä jotain, niin mä uskon, että se kiinnostus lisääntyisi. Mutta sehän vaatii sen, että joku tekee sitä ymmärrettävällä tavalla. Ja se on vähän niin kuin mun missio. Sitten, no mitä mä nyt viimeiseksi voisin kertoa, että tulevaisuudelta mä odotan, että mä pääsen kansanedustajaksi. Mulla on aika paljon haaveita ja unelmia ja se on mulle nyt tän hetken juttu. Mut ihan tosi paljon kiitos, että te seurasitte tai jaksoitte katsoa tätä mun ekaa jaksoa ja mä toivon, että te myös katsotte tulevaisuudessa. Et mä yritän nyt julkaista silleen kerran viikossa, 2 kertaa viikossa uuden videon ja mä uskon, että mulla on aika paljon kerrottavaa ja eri juttuja, mistä te niinku varmasti tykkäätte. Kiitos!